Hirvee, se on jälleen ostosten esittelyvuoro. Minä tuossa K-Market Hertusta tilasin jälleen ostokset, kun kauppaan nyt ei pääse ja testaa ja uudella on muuten jälleen kerran autohuolia. Autohuolia, sillä meni siinä ilmeisesti sököksi vasemman etupuolen iskari sieltä, niin se on tällä hetkellä korjattavana se auto. Auto, mutta eiköhän se sen saa. Se saa varmaan se ensi viikoksi kyllä takaisin. Mutta ruvethanpa tässä nyt katsomaan, mitä tuli ostettua. Täällä uusi Haribo Jolly Joe Mixi. Sitten nois Ed Sour Rauberry. Pirkka vetussini tuore paskaa. Pirkka vishyä. Lisää pirkka vishyä. Sitten ajattelin kokeilla tämmöistä sillivileitä, että mä tykkään jonkun verran noista purkkisilleistä. Niin ajattelin kokeilla, että pystynkö mä tätä syödä tuota, kun yleensä mä en noista tuorekaloista, lohesta ja hauesta ja muista tommosia, niin niitä mä en pysty syödä, on sen verran pahoja, mutta ihan teistin mielessä, ihan omankin mielenkiinnon takia, niin tuon ostin. Sitten täällä on kunnon arki liha ja makarylli loota. Härkän runkku. Pirkka parhaat kakkarapusalaatti silli aioli. Tuossakin kun silli mainittu, niin pitäähän se aina testata, että niin onko siinä sitten potkua. Kun monissa noissa tosiaan niin ei ole, mutta joitakin sitten poikkeuksia, esimerkiksi Pirkan sillitonni kalaa, niin siinä on ihan mukavasti potkua, niin se oli semmoinen hyvä yllätys. Täällä on hyvis hävikki löki. Lökiä. Ja sitten täällä on Pirkan lemonlyö karvoitusjuoma. Ja toinen Hellemon lime. Pirkka Röylerin pyörykkä. Pirkka pyrkeri. Leivin paperin arkki. Sitten täältä seuraava. Lisää hävikki lökiä. Vishyä lisää. Pirkka jahava. Pirkka punainen heijahava. Lisää hävikki lökiä. Ja lemonlimettä. Noin, ja sitten täältä viimeinen loota. Tippuripihvi ja hanoperunat. Nakikartike myysillä. Lihapullat ja myysi. Burgeri.
Burgeri. Burgeri. Kana ja nuuteli rumpu. Härkä rumpu. Skermainen kana rumpu. Santa Maria tip sekskeks stylle. Tohtori Tippuri. Pirkka Sola. Appelsiini täys mehu. Toinen appelsiini täys mehu. Ömenä täys mehu. Ömenä täys mehu. Maitua. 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 Ja tuolla on jasky, suklaa, männä, vanukas. Manna rutti mansikki. Jalostaja perinteinen hernekeitto. Ja Pirkka hedelmä softail mehussa. No siinä oli ostokset. Eiköhän näillä taas tuota noin tämän päivän tässä just hikiseen pärjää. Mutta jotta ostosten esittely ei olisi liian epäterveellistä, niin otetaan pieni metsämansikin makuinen kivesvesi. Oi, tekipäs se, höpöä. Noin, oikein mukavaa torjantaita kaikille. Se on morjes.